Tänään mennään katsoa, miten polkupyöriä valmistetaan. Ja tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Helkaman kanssa. Morjesta täältä Hangosta Helkaman Veloksin tehtaalta. Tuomisehtäjä Tero Valtonen, Helkama on perinteikäs suomalainen perheyritys. Kauanko täällä Hangonniemellä on polkupyöriä tehty? No, Hangonniemellä on tehty 50-luvun alkupuolesta asti, eli Helkama on tullut 53 Hankoon. Tässä tehtaassa, missä me nyt ollaan, tehdas avattu vuonna 66, eli reippaasti yli 50 vuotta jo tehty tässäkin paikalla polkupyöriä. Kerros jotain vähän numerotietoa, minkälaisia määriä niitä tehdään ja minkälaisella porukalla? No, tällä hetkellä me tehdään tässä tehtaassa semmoinen 25-30 000 pyörää, mistä reilu kolmannes on sähköpyöriä. Tuotannon puolella kokonaisuudessa meillä on semmoinen reilu 40 henkilöä, eli tehtaalla tällä hetkellä täällä on toimihenkilöt mukaan lukien vähän reilu 50 ihmistä töissä. No, mitenkäs tämä korona-aika teillä on näkynyt? Ainakin pyöräily on niin kuin liikuntamuotona tai ylipäätään liikennemuotonakin ollut kasvussa. Joo, korona on näkynyt ehkä eniten sillä tavalla, että pyöräkysyntä on tietysti noussut, sähköpyöräkysyntä erityisesti, mikä on ollut tietysti kasvussa jo aikaisemminkin. Ja sitten tietysti tehtaalla se on näkynyt erinäköisenä rajoitustoimina ja varautumisena ja täällä toimistolla ehkä etätöinä ja niin edespäin. Eli moninaisia vaikutuksia. Nyt ollaan tietysti siinä pisteessä, että kysyntä ylittää tarjonnan, eli pyöristä on selkeästi pulaa, eli mikä johtuu komponenttipuutteesta. Teillä on oman pyörätuotannon lisäksi myöskin tuontia. Joo, me tuodaan tällä hetkellä kahta maailmanmerkkiä maahan, eli KTM Itävallasta, perinteinen, ehkä enemmän jopa prätkäpuolelta tunnettu merkki, mutta pyöräilalla on ollut myös yli 50 vuotta tehnyt polkupyörä ja sähköpyörissä maailman top 3 valmistaja. Ja sitten tuodaan taivaanlaista Meridaa, mikä on maailmassa toiseksi suurin valmistaja tällä hetkellä. Sen lisäksi muutamia Helkama sopimuspyöriä, eli meidän suunnittelemia pyöriä valmistaan muualla. Ja myös Insera-merkkisiä pyöriä, mikä kuuluu meidän valikoimaan, on valmistus on Hangon ulkopuolella. No, tästä tulikin mieleen, olitte joku vuosi sitten otsikoissa, kun Jopon valmistus siirtyi takaisin Suomeen. Onko tämä jonkinnäköinen isompikin strateginen suunta? On. Iso strategia on valmistaa kaikki Helkama-pyörät Hangossa. Me tuotiin kaikki sähköpyörät tuossa muutama vuosi sitten tänne. Tosiaan kaikki Jopot, meidän kaikki klassiset vakiopyörät tehdään täällä. Ja tällä hetkellä tehdään merkittäviä investointeja me tehtaalle. Me tuodaan kaikki ne viimeisetkin Helkama-pyörät kotimaiseen valmistukseen. Mahtavaa. Miten sä näet tämän tulevaisuuden, tehtaan tulevaisuuden vaikka muutaman vuoden, 5 vuoden päähän? No, tulos on aika valoisa. Me ollaan kasvettu aika hyvin ja pysytään investoimaan ja halutaan investoida ja luodaan työpaikkoja koko ajan lisää Hankoon. Et tehdas on kasvussa, määrät on kasvussa ja kotimainen asiakas myös arvostaa sitä suomalaisuutta ja kotimaista tehtyä, lähellä tehtyä fillaria, eikä vain jossain tehtyä pyörää. Yes. Mutta jottei tämä jää ihan pelkän puheen asteelle, niin lähdetkö näyttämään tuotantopuolta, miten se Helkama-pyörä valmistetaan? Mennään katsomaan. Rungot tulee meille valmiina meidän oman suunnittelemia, eli täällä Hangossa kaikki meidän rungot suunnitellaan, mutta alihankkijat maailmalla tekee kaikki rungot pääasiassa Aasiasta. Rungot ensin hiekkapuhalletaan, niin kuin tuossa nähtiin, laittaa hiekkapuhalluslaitteeseen ja sen jälkeen tuotaan hiekat sieltä pois, se menee pesuun. Eli pesurin kautta tulee tähän meidän taustanäkyvään maalaamoon. Meillä on jauhemaalaamo, pulverilla tehdään ensin pohjaväri, mikä tuonne harmaa tulee. Tässä näkyy tuonne kiiltävän hopeisena, kun siinä on pohjamaali. Eli hiekkapuhalla se pohjamaali tietenkin, että kaikki ruoste on saatu pois ja ruoste alkavatkin jäämät ja sillä tavalla saadaan siihen teräsrunkoon laatukuntoon. Ja sen jälkeen tulee se pääväri, mikä tuossa näkyy nyt sitten, tehdään tällä hetkellä italianpunaista Jopoa. Jauhamaailmassa näkyy sen mattana ensin ja sen jälkeen se menee tuonne uuniin, tuonne vajaaseen 200 asteeseen, jolloin tuo sähkö magneettisesti tarttunut jauhe käytännössä niin kuin palaa kiiltäväksi ja sitten tulee sen jälkeen se
rungon pääväri. Ja alumiinirunko käy samanlaisen käsittelyn? Alumiinirunko ei mene hiekkapuhallukseen, mutta alumiinirunko myös pessään ja sen jälkeen saa saman pohjavärin ja päävärin. Yes. Joo, mä olen melkein tullut tähän irtopyöriä tekemistä katsomaan, eli samaan aikaan tapahtuu, kun runkoa tehdään, niin irtopyörillä. Näette, kun puolia pujotettiin napaan, eli ihan käsityönä tehdään vieläkin tänä päivänä tietyssä järjestössä tietty puoli, eli kansallisille, jotka puhuu pinnoista, pinnat siihen. Sitten tuossa laittaa puolauskoneessa nippeliä kiinni siihen puolaan, eli tietyssä järjestyksessä siinäkin laitetaan niin, että saadaan nyt napa keskelle vannetta ja puoleja nippeli kiinni, jonka jälkeen me tuohon rihtauskoneeseen, mikä voisi olla ainut robotti tässä tehtaassa. Eli täysautomaattisesti katsoo, että vanne on suora, napa on keskellä vannetta, jokainen puola on meidän spekseissä määritellyssä jännityksessä. Ja kone joko hylkää tai hyväksyy sen suhteen, mitä pyörän irtopyörällä on määritelty. Ja sen jälkeen tämä menee kumitukseen, eli sisäkumin ulkokumin laittoa tuohon vanteen päälle. Ja jos ei mene kumitukseen, niin myös irtona tuollaisia myydään siitä varaosiksi ilman ulkokumeen. Joo, eli nyt kun kaikki esikasaus on tehty, renkaat on valmiina, maalit päällä, niin tullaan meidän loppukokoonpanoon. Eli tuon loppukokoonpanon päällä vielä sitten tehdään istun kannatin ja ohjaamme asennukseen muita. Mutta tässä on oikein puolella näitä äsken tehtiin noita fättipyöriä sähköisiä yksittäiskokoonpanossa. Eli meillä yksittäinen kokoonpano ja vastaa alusta loppuun asti sen loppukokoonpanon tekemistä ja laadusta. Ja laittaa siihen takukortti oman nimensä ja leimansa. Ja tuossa on jonne esivaunu tulee, missä tehdään semmoinen muutaman päivän tuotanto. Sitten tuossa multakasson vasemman puolella meidän nauhalla kokoonpanija kokoaa meidän massa sähköpyörää, tässä tapauksessa E7 tuossa menossa valkoista nauhalla, eli kasaaja kulkee pyörän mukana ja kasaa siinä pienosat ja isommat ja ohjelmoi pyörän ja sitä kautta valmistaa kokonaan. Ja se kolmas tapa sitten on tuolla kohta nähtiin Jopon kokoonpanoa, missä nauha taas kulkee omaa tahtiansa automatisoidusti ja kasaa niitä Jopoja. Kaksi per nauha siinä pikkisellä tavalla. Muutamia eri tapoja, että loppukokoonpanossa täällä tehdään, riippuen pyörän monimutkaisuusasteesta. Pyörä oli valmis sitten
asiakkaan käsiin. Eli siinä on lähetystä valmisteltiin, suojataan pyörä hyvin ennen pahvien laittamista. Meidän niin sanotusti makupussiin laitetaan ja erikoissuunniteltuun pahvilaatikkoon, että pyörä saadaan siihen rullattua. Ja jonka jälkeen ollaan meidän varastossa nyt, tässä taustalla näkyy lähteviä pyöriä. Eli me lähtee kaikki pyörät pahvilaatikoissa suoraan kuluttajalle, josta on ostettu nyt esimerkiksi nettikaupasta tai jälleenmyylimistä. Suurin osa pyöristä menee tällä hetkellä, eli erilaisiin kivijalkaliikkeisiin ympäri Suomen. Kivijalkaliikkeen paras puoli on se, että siellä saa palveluja kasatun pyörän. Ja sitten jotain ohjekirjaa yleensä tarvii lukea, jos pyörä tulee kotiin tämmöisen näköisen, kun tässä taustalla näkee. Niin, ja jos ei ihan tiedä valmiiksi, mitä on hakemassa, niin sitten neuvoja, että minkälaista pyörää? No varsinkin pyörän se, että kun ihmisen ergonomia erilainen, että jollain pitkä selkeä, pitkät jalat toisella taas, että saa oikean kokoisen pyörän. Ja se koko on varmaan se merkittävä, suomalaiset aika tyypillisesti ostaa liian ison pyörän. Ja sitten siitä palvelua saa tietysti niin kuin liikkeestä. Ja tietenkin myös, jos ajattelet vaikka Helkoma Veloksen nettisivuilta, niin siellä ohjeita lukemalla ja ergonomia katsomalla ja jotain omasta fysiologisesta tietää, niin voitaisiin pystyä. Mutta jos ensimmäistä pyörää, sähköpyörää koostamassa, niin kehotan kyllä ehdottomasti hakemaan palvelua ennen päätöstä. Jes, kiitoksia. On ollut erittäin mielenkiintoinen visiitti ja varmasti näin myöskin meidän katsojille, että päästiin käymään täällä teidän laitoksella. Kiitos Risto. Oli tosi mukava esitellä tehdasta, jolla on nyt kierretty kaikki paikat, jolloin tänne varastoon jääty. Ja oli tämmöinen sähköläski huippuetujoustopyörä tässä, että mites kiinnostaa, pistääkö pakettiin sulle? Hyvä kysymys sikäli, että tästä on ollut kyllä joskus puhetta yhteisössä laajemminkin, mutta Vittu on sitä sähköläski, saatana! On mäkeä nimittäin. Tunkkaa. Oispa sähköläski, saatana. Jyrkkä ehkä. Kiitos kun katselin tätä videoa ja jos syntyy kysymyksiä, kuinka pyörä tehdään ja muutakin kommentoitavaa, niin kirjoittele tuohon videon kommenttikenttään. Nähdään taas ensi viikolla. Moi moi. Sitten vaan jatkat siitä, mikä viimeksi jäätiin. Haluatko maskin pitää ottaa pois? Hyvä, kun sanot. Perkele. Se on koko ajan päällä. Nämä on just niitä, mitä katsoja kyllä. Niin, huomaa heti. Huomaa ja huomauttaa. No niin. Jatketaan tästä.